No huomenta, ihmiset. Täällä ollaan ja eka pinkki tulee. Tosta. Näin katsokaas. Eka pinkki meni siinä. Minä olen menossa Marttalaan. Etelä-Karjalan Marttoihin viimeistä kertaa. Huomenna menen sitten, ei kun siis ensi viikon keskiviikkona menen töihin, mutta menen minä huomennakin. Ja tänään minä olen menossa viisasvalinta kurssille tonne pumppuun. Että näin. Ettäpä näin. Ärkiskäkin näkyy siinä. Painetaanpas nappia. Näin. Ja sitten vaan odotellaan. Näin. Nyt mekin päästään lähtemään. Toinen pinkki tulee tuo. Tuolla on toinen pinkki. Katsokaas toinen pinkki. Pysyjät. Pinkki. Se on. Jaha. Pinkki on liikennevaloissa. Mut kohta se sieltä tulee tietysti. Sieltä se toinen pinkki tullu. Olen nähnyt jo kaksi pinkkiä.
meni toinen vinkki. Minulle. Minä teen ehkä toisenkin videon, sitten kun tulen Martoilta pois. Ehkä. Riippuu ja roikkuu vähän akun tilanteesta. Kaksi pinkkiä olen tänään nähnyt. Ei tuu kolmatta pinkkiä. Ois se siiste, jos pinkkejä saapuisi. Juri menee Martoille. Laitetaan tämän. Tai Marttalaan tai johon. Etelä. Juri menee Martoille. Tai Marttaan. Kolmas pinkki, oho! On tämä. Kolmas pinkki siellä mennellä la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 l
pitkää tuulee, la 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 la. Jos tuo tuuli on pillun pinkki tossa, niin mikä tuo sit on tuo? Missä tuolla? Missä helvetti soiko? Kai se tuleeko tähän näkkiä? Tuolla. Neljäs pinkki siellä tulee la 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 la. Olen nähnyt jo 4 pinkkiä tänä aamuna. Tänä aamuna. La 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 la. Jyri menee Marttaan. Tai Jyri menee kokkaamaan. Katsotaan otsikko, niin kuka ei. Jyri menee kokkaamaan. Kello on piivartti vaille 9. Lallallei. Tuudurudurudana. Tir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 i
Oi viides pinkki tulee tuolta la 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 la. Tuolta tulee viides pinkki. Siellä menee viides pinkki la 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 la. Tuuppari pandavam padam pam param pam pam pam. Se oli viides pinkki mulla näin.
Viides vinkki siellä ompi. Tuli la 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 la. Pinkki, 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 pinkki. Jyyri menee kokkaamaan, la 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 la. Jandai. Jyrkkä menee kokka. Hyvät kansalaiset, että kun minulle tulee silmälasit, niin sitten minä näytän samalta kuin ennen, mutta silmälasit ehkä pikkasen muuttavat ihmistä. Mutta ei se mitään, ei se mitään. Eipä tuo mitään, eipä tuo mitään, juu. Ja tuolla on Lappeenrannan Marian kirkko. Miten se näyttää noin kaukana? Vaikka se onkin noin vitu lähellä. En taju. Se on vieläkin niin pirun kaukana. Mutta eikä se kohta lähenny sieltä, kun me mennään lähemmäksi. Ja saa paremman kuuvan. Huubadi hahu hahu ha. No niin, onks nyt hyvä kuva? No alkaahan se. Siellä se Marian Lappeen kirkko on. Töröttää paikalla. Ja tuolla on osuuspankki tuotuus. Ei tuo rakennus kuin tuolla. Anteeksi roho. Tuolla on Lappeenrannan osuuspankki, eikä oo kuin tossa. Ei kun tuossa on Lappeenrannan osuuspankki. Jepien. Missä on Vesa Surakka töissä. Mutta kohta minä olen martoilla ja kohta on mennyt 15 minsaa selvä.
Jyrkkä pyrkkä menee tekee ruokaa, ralalalala. Lalla. Jyrkkä menee kokkaamaan, lalalala. Lei. Nyt on 15 minsaa mennyt. Mut mie epäilen, että tää menee alle 16 minuutin. Apua, auto meinas ajaa päälle. Eikä meinannu ajaa. Se vaan näytti siltä, että auto meinaa ajaa päälle, vaikka oikeesti se ei meinannu ajaa päälle. Paljon se klokkankin on. Ajaa, 5-1. Onneks minun on myöhässä äiti. Huumeita viino naisi. Raho, maailma on täynnä kaikenlaista pahoa. Näinhän se on. Neljä pinkkiä me on nähnyt vai 5 jo. Neljä pinkkiä taisi nähnyt. Juu. 4. Sitten kun tullaan Martolta, niin lasketaan sit lisää. Helvetin on yhden auto. Eteläpää mennään tuossa eessä, kattukee. Eteläpää ajaa tuosta. Meni tuosta. Eteläpäällä on omat reitit, mitä se kulkee. Nähtävästi. Mut kohtaa minä lopen. Oho, koto 17 minsaa mennyt. Oho. Miten sitä nyt näin? Mut tää tulee alle 20, sen minä voi luvata teille rouvat. Ja herrat ja kaverit ja... Jep, jep. Tässä se on se. Tuossa on kirjasto. Tässä on tää helvetin Martta-raken. Noniin. Hei.